Hei, olen Juhani Huopainen ja meillä on tänään vieraana sisäministeri Mari Rantanen perussuomalaisista. Mari, sinulla on takana pitkä ja raskas viikko. Kiitos, että olet päässyt käymään kaikesta huolimasta täällä. No kiitoksia. Tännehän on aina mukava tulla puhumaan perussuomalaista asiaa ja perussuomalaista politiikkaa, mitä tällä hetkellä Suomessa eritoten tuo sisäministeriön puolella harjoitetaan. Joo. Turvattomuus ja rauhattomuus ovat lisääntyneet. Nuorten ja jopa lapsien harjoittama ryöstö- ja pahoinpitelyrikollisuus on lisääntynyt muutamassa vuodessa valtavasti. Kehitystä on ruokkinut katujengiytyminen, joka on ilmiönä poliisin lausuntojen mukaan lähes kokonaan maahanmuuttotaustainen ilmiö. Mitä voit sisäministerinä kertoa meille tästä? Näin tosiaan on, että tämä katujengi-ilmiöhän tuli viime hallituskaudella ilmi. Ja kuten hyvin muistamme, niin siihen ei kyllä kovasti puhuttiin pehmeistä ja kovista keinoista, mutta yhden yhtä lainsäädäntöä kovista keinoista ei eduskuntaa viime kaudella tuotu. Meillä oli sillä lailla onnellinen tilanne, että jo siinä hallitusneuvotteluvaiheessa me ja hallituskumppanit tunnistettiin tämä ongelma ja siinä mielessä hallitusohjelmaan saatiin tosi paljon itse asiassa kirjauksia liittyen katujengeihin ja tällaisen nuorisorikollisuuden torjumiseksi ja esimerkiksi rangaistusten kiristämiseksi. Et se on siinä mielessä tosi hyvä juttu ja nämä on lähtenytkin sillä lailla vauhdikkaasti liikkeelle, että esimerkiksi meillä sisäministeriön puolella, jos ajatellaan rikostorjuntaa ja rikollisuutta, niin siellä on lähtenyt käyntiin rikostiedustelulainsäädäntöhanke, siellä on lähtenyt käyntiin tiedonvaihtohanke ja siellä on lähtenyt käyntiin biometriikan hyödyntäminen, eli kasvokuvien ja sormenjälkien hyödyntäminen vakavissa rikoksissa, jotka osittain liittyy tähän. Mutta sitten oikeusministeriön puolella Leena Meren vedolla vedetään tätä jengirikollisuuden toimenpideohjelmaa, joka pitäisi valmistua nyt vuoden loppuun mennessä. Ja siinä katsotaan näitä erilaisia keinoja. Mutta olennaista tässä on nyt huomata ehkä se, että ennen kuin voit löytää keinoja, ne pitää tunnistaa ja tunnustaa se ongelma. Ja niin kuin totesit, että esimerkiksi maahanmuuttajatausta on tässä hyvin vahvasti tässä katujengi-ilmiössä läsnä. Ja mä poikkesin Ruotsissa tuossa muutama viikko sitten ja siellä käydyissä keskusteluissa kyllä ensinnäkin todettiin se, että tästä asiasta pitää voida puhua. Että Ruotsissa on vaiettu aika pitkään niistä ongelmista. Ja sitten toinen asia on se, että nyt sielläkin tunnustetaan se, että maahanmuutto, huono kotoutuminen ja rikollisuus liittyy yhteen, jolloin voi ajatella, että kun sen tunnistaa ja tunnustaa, niin silloin voi päästä myöskin niihin niin kutsutusti juurisyihin käsiksi. Ja tässä katujengi-ilmiössä niin kyllä voidaan sanoa, että se on maahanmuuttajataustaisten ilmiö. Sen verran, mikä julkisuudessakin on ollut, että perin monet heistä ovat toisen polven maahanmuuttajia ja siinä mielessä tullaan siihen kysymykseen, että kun nämä ihmiset, jotka nyt elämäänsä elää tässä porukassa, niin he on käyneet suomalaiset koulut muun muassa. Ja silloin kysymys kuuluukin, että voidaanko esimerkiksi pelkällä kotoutumisella ja kotouttamisella tähän asiaan päästä käsiksi vai pitäisikö mennä sinne ykköskohtaan eli maahanmuuttoon ja sen rajoittamiseen. Ja näin tietysti tulee tehdä. Ja nyt on niin kuin hyvä tilanne meillä, että meillä on päästy keskustelemaan tästä asiasta, puhutaan julkisuudessa ja siinä mielessä ollaan tosi erilaisessa tilanteessa kuin aikaisemmin. Ja jos muutamia nostan tuolta, niin tähän liittyy rangaistusten koventamiset, eli hallituksella on tarkoitus, hallitusohjelmassa on jo kirjattu se, että esimerkiksi tämmöisen katujengiin liittyvissä rikoksissa siitä voidaan tehdä koventamisperuste, mutta sitten toinen tärkeä asia on se, että tämä törkeän ampuma-aseen rikoksen tunnusmerkistö muutetaan ja siinä rangaistuksia kovennetaan. Ja se tarkoittaa sitä, että kun havaitaan henkilöllä laiton ase, joko
päällä tai kulkuneuvossa, niin silloin se on välittömästi täyttäisi törkeän ampuma-aseen rikoksen tunnusmerkistö, jossa on tarkoitus nostaa se minimirangaistus 4 kuukaudesta 2 vuoteen. Ja se 2 vuotta tarkoittaa sitä, että silloin se tarkoittaa ehdotonta vankeutta. Ja tämä on kirjattu sinne meidän hallitusohjelmaan ja ajatus on se, että niitä laittomia aseita sen kantamisesta saisi ihan kunnon rangaistuksen. Että kyllä tässä niin kuin tarkoitus on nyt aika tormakkaasti käydä tämän asian kimppuun ja on tietysti hyvä, että meillä on sisäministeriössä mahdollisuus tähän vaikuttaa, mutta myös oikeusministeriössä. Sinulla on poliisitausta ja olet nähnyt todellisuuden kentällä aiemmin, niin mitä kertoisit niille katsojille, jotka ovat huolissaan omasta tai läheistensä turvallisuudesta? No, jos me verrataan Ruotsiin ja me emme sinne Ruotsin tielle halua mennä ja nyt sen takia näitä toimia tässä tehdäänkin, niin totean, että edelleen me ollaan kuitenkin onneksi kaukana siitä Ruotsin tilanteesta, jossa jatkuvalla syöttöä saadaan lukea lehdistä, että sivullisiakin joutuu esimerkiksi ammutuksi Ruotsin kaduilla. Se on ihan kammottava tilanne. Suomessa tilanne ei ole vielä näin paha, mutta onhan meillä viitteitä siitä. Ja kyllä se varmasti vaikuttaa siihen katujen tilanteeseen ja siihen turvallisuustilanteeseen, mutta sitten on hyvä tuoda esiin sekin, että meillä on erinomaisen hyvät poliisit. He tuntevat ja tietävät, mitä kentällä tapahtuu erinomaisen hyvin, ja nyt me ollaan lisäämässä myöskin poliisien määrää. Ja kun se poliisien määrän lisäys tapahtuu nimenomaan sinne operatiiviseen toimintaan, niin se tarkoittaa sekä kenttätyötä, eli näkyvää valvontaa, partioita on enemmän, mutta myöskin toki sinne rikostutkinnan puolelle. Mutta että siinä mielessä sanoisin, että vielä ei olla niin hirveässä tilanteessa kuin Ruotsissa, eli ei ole tarpeen ajatella, että kovin suuri riski olisi sille, että ihan täysin sivulliset joutuu ainakaan katujengien väkivallan kohteeksi. Sen sijaan tämä nuorisorikollisuus, johon liittyy ryöstöt, niin ne on lisääntynyt aika paljon ja itse asiassa nimenomaan nuoret ryöstävät toisia nuoria, niin kuin on luettu lehdistä, että lähtee merkkikamat päältä. Ja kyllähän tämä on myöskin semmoinen asia, mihin nyt tartutaan. Ja palaan taas, mä jauhan tätä hallitusohjelmaa, mutta siellä on tämäkin asia huomioitu monelta eri osin. Ja kyllä meidän Suomessa täytyy nyt tässä yhteydessä varmaan katsoa kaikki keinot, mitä esimerkiksi Tanska on tehnyt, mitä Ruotsi on tehnyt ja tekemässä. Et kyllähän meillä vaikkapa sanotaan, että nuoren, joka tuo väkivaltaisesti ryöstää toisia nuoria, niin pitää alle 15-vuotiaisiinkin olla mahdollisuus tarttua. Ja poliisilla pitää olla mahdollisuus esimerkiksi pidättää tämmöinen henkilö. Ja sitten toinen asia on meidän lastensuojelulaki, joka on ilmeisen aukkoinen tässä kohtaa, että nämä pitää saada tavallaan tämä poliisin toimivaltuudet, rikosoikeuspuoli ja sitten tämä lastensuojelupuoli myöskin tukittua siten, että sieltä saadaan katkaistua nämä vakavat rikoskierteet ja eritoten silloin, kun puhutaan väkivaltarikoksista tai ryöstörikoksista, johon tietenkin liittyy väkivalta. Et kyllä siinä mielessä tässä pyritään nyt tekemään aika laajalla rintamalla. Ja sitten nostan tässäkin yhteydessä esiin sen, että kyllä myöskin, niin kuin me olen itse asiassa Merileenan kanssa monta kertaa puhuttu, niin kyllä tähän vanhempien vastuukin kuuluu. Ei lapset ole yhteiskunnan lapsia, he ovat vanhempiensa lapsia, joilla on ensisijainen kasvatusvastuu lapsillensa. Ja siinä mielessä on syytä kiinnittää huomioon myös siihen, että vanhemmat on mukana. Ja mitä tulee sitten maahanmuuttajataustaisuuteen näissäkin rikoksissa, niin kyllähän se on aikamoinen ongelma, että meillä voi olla sellaisia vanhempia, jotka on olleet Suomessa ties kuin pitkään, mutta eivät ole opetelleet esimerkiksi kieltä. Eli siellä voi olla 2 kielitaidotonta vanhempaa, joilla ei ole mitään käryä, missä lapset pyörii ja kommunikointi esimerkiksi koulun sitä ennen varhaiskasvatuksen kanssa on hankalaa. Ja siinä mielessä politiikka
jota ajamme ja joka hallitusohjelmassa on, on se, että myös kotoutumiseen osallistuminen on pakollista. Se täytyy olla velvoittavaa ja sen täytyy johtaa johonkin, jos ei niihin osallistu, esimerkiksi kielikursseihin. Ja nämä kaikki oikeastaan nivoutuu tosi paljon yhteen. Mutta että kyllä se on sanottava nyt joka tapauksessa, että kadut ei kuulu kyllä Suomessa jengeille, että ne on aivan turha tulla hillumaan. Suomalainen poliisi toimii ja on erittäin tehokas. Tämähän kuulostaa hyvältä, että varmaan aika moni suuren kaupungin asukas on itse kohdannut tai nähnyt tai kuullut, että jollekin tutulle tai työpaikan kaverille on nähnyt, sattunut, tapahtunut jotain. Että nämä prosenttiluvut aika ole sellaisia, että nämä on hyvin yleisiä työpaikan kahvipöytäkeskusteluita jo. Ja itsekin todistanut tämän tyyppisiä sattumuksia kaupungilla ja kyllä se niin kuin nopeasti huolestuttaa. Ja tämä, että tässä on, haetaan tämmöistä kokonaisvaltaisempaa pakettia, että jossain haastattelussa totesit, että se järjestäytynyt rikollisuus lähtee jengistä ja se jengit lähtevät taas sitten siitä nuorisorikollisuudesta, että sen koko ketjuun pitää puuttua, koska jengi, joka ei saa uusia jäseniä, lapsia tekemään rötöksiä ja muuta, niin kuolee omaan mahdottomuuteensa. Eli siihen täytyy koko siihen kenttään ketjuun puuttua. Ja myös tämä jossain vaiheessa on väläytelty tätäkin, että esimerkiksi jos tulee jotain korvausvaatimuksia ja muita, niin perhe vastuutetaan niistä. Eikä pelkästään se, että koska silloin alaikäisellä saattaa olla, kun eihän hänellä ole rahaa, mistä maksaa ja näin poispäin, niin eihän mitään korvauksia maksa, ole enää maksamatta. Niin se, että ne kaadetaan silloin, niin kun sitä kotia vastuutetaan asiasta, niin kuulostaa myös ihan mielenkiintoiselta idealta. No tämä on varmaan yksi niitä asioita, mitkä on syytä selvittää, koska kyllä meidän on otettava kaikki mahdolliset keinot käyttöön. Ja yksi on esimerkiksi tämmöinen korvausvelvollisuus, että jos nuori, joka kykenee ryöstämään toiselta ihmiseltä 300 euron kengät, niin jotainhan siinä on pielessä, että jos me tavallaan vastuutettaisiin koteja sitten korvaamaan ne vahingot, niin voihan se olla, että sitten olisi vähän kiinnostusta enemmän, missä nuori pyörii, jos ei sitä muuten ole, mikä on sinänsä kurjaa ja karmeeta, että jos ei vanhemmat ole kiinnostuneita tai eivät tiedä, niin kyllä tämä on yksi semmoinen asia. Ja sitten nostan ehkä senkin vielä esiin, että niin kuin sanoin, että kaikki kentät on otettava käyttöön, niin kyllä täytyy varmaan tutkia sekä tätä rikosvastuuikärajaa, mutta myöskin sitä, mitä Tanska käyttää, on käyttänyt aika menestyksekkäästi. Tanskahan on saanut tämän jengi ongelman omassa maassaan paremmalle tolalle. Ja heillä on esimerkiksi käytössä tämmöinen systeemi, jossa voidaan alueellisesti, jos on vaikkapa paljon ollut ryöstöjä ja pahoinpitelyitä, sanotaan nyt vaikka toi meidän rautatieaseman ympäristö ja alue, niin jos siinä tapahtuu paljon, niin silloin poliisi voisi rajatun ajan, rajatun alueen sisällä tehdä vaikkapa henkilötarkastuksia ilman varsinaista rikosepäilyä herkemmin, jolloin sieltä löydettäisiin varmasti puukkoja ja puntareita pois käsistä. Ja se voisi olla yksi semmoinen mahdollinen, mitä meillä Suomessakin voitaisiin harkita. Että kyllä nämä kaikki kannattaa nyt käydä läpi, nimittäin on viisaampi olla pikkasen etukenossa, etunojassa, kuin se, että katsotaan sivusta, kun tilanne pahenee. Ja Ruotsista meillä on hyvä esimerkki, että kun hyssytellään ja pyritään vaan pehmein keinoin asiaan puuttuu, niin tilanne on nyt se, mikä tänä päivänä on, ja siihen ei varmasti kukaan Suomessa halua mennä. Hyvä. Mennään seuraavaan aiheeseen. Saavut juuri Euroopan unionin sisäministeriön kokouksesta, jossa keskusteltiin muun muassa muuttoliikkeestä. Oliko sieltä mitään positiivista kerrottavaa Suomen kannalta? No oli siellä itse asiassa. Siellä keskusteltiin luonnollisesti Israelista, Hamasin hyökkäyksestä sinne, mutta myöskin näistä terroristi-iskuista, jotka tapahtui juurikin Brysselissä, jossa ammuttiin ruotsalaisia jalkapallofaneja. Ja on selvää, että tästä puhuttiin. No kävi ilmi, että tässäkin tapa, ja samoin Ranskassahan oli myöskin ihan äskettäin terroristi-isku. Ja
esimerkiksi tässä Brysselin tapauksessa kyseessä oli laittomasti maassa oleva henkilö, joka ei ole saanut kansainvälistä suojelua ja hän on pyörinyt EU-alueella aika pitkään, niin on selvää, että tästä asiasta puhuttiin. Ja jos nyt positiivisia puolia nostaa, niin oli tavallaan ilo huomata toki aika karmeiden tapahtumien jälkeen, että kyllä nämä laittomasti maassa olevien palautukset on nyt agendalla. Ja siihen halutaan vahvasti kyllä laajalla rintamalla pyrkiä. Ja se on siinä mielessä hyvä asia, koska se on meidänkin tavoitteena, että saataisiin mahdollisimman paljon palautettua porukkaa pois Euroopasta. Että siinä mielessä varmasti eteenpäin uskoisin, että päästään nyt seuraavan tai tämän hallituskauden aikana myöskin EU-tasolla. Toki se ei poista sitä, etteikö pitäisi tehdä täällä ihan Suomessakin toimia tämän eteen, mutta jos saamme vauhtia ja lisävetoa siinä, että myös EU-tasolla näitä palautuksia halutaan tehdä, niin se olisi kyllä erinomaisen hyvä asia. Ja ehkä voi sanoa sen, että varmaankin noin yleisesti, että kyllähän selvää on se, että jalat väkisinkin alkaa tulla maahan ja silmät aukeamaan kaikin puolin maahanmuuton haitallisille vaikutuksille, että siinä mielessä ihan positiiviset terveiset. Keskusteluilmapiiri on todellakin muuttunut aika lyhyen ajan sisään, että nyt turvallisuudesta ja taloudellisista kustannuksista ja näin poispäin puhutaan niin paljon suoremmin. Ja voi olla, että osittain liittyy siihen, että muuttoliikettä on, siitä on tehty ihan tänne hybridiase, että Venäjä kautta Valko-Venäjä on ajanut EU:n alueelle niin turvapaikanhakijoita ihan tietoisesti ja tahallaan ja häneen oikein uhkailtukin tällä, että tämmöistä tulee, jos ette taivuja pehmenee ja muuta, niin silloin jos Venäjä käyttää jotain toimenpidettä Eurooppaa vastaan, niin vihamielisessä tarkoituksessa, niin tuskin se nyt ihan hirveä menestystarina silloin on, näin niin kuin yksinkertaisen logiikalla. No ei varmasti ole, ja kukapa olisi joskus kymmeniä vuosia sitten uskonut, että tämmöistä asetta kukaan haluaisi edes käyttää, mutta tässä ollaan kummallisessa tilanteessa. Tasavallan presidentti Sauli Niinistökin tuossa totesi hiljattain, että jos haluaa olla pehmeä ja hyvä, on oltava pahalle kova, muuten käy huonosti. Eli aika kovaa tekstiä niin tulee ihan niin joka suunnasta. Ja tässähän niin kuin oikein joutuu ihmettelemään, että näinkö ne suomut ovat pudonneet. Kyllä. Mutta sitten keskustellaan vielä tästä lopuksi lyhyesti näistä Suomen kansallisista toimenpiteistä, eli hallitus aikoo kiristää maamme kansalaisuuden myöntämisen ehtoja. Ja mitä tämä tarkoittaa? Miksi näin tehdään? Miksi kansalaisuutta, kriteereitä ollaan kiristämässä? No monestakin syystä suomalainen kansalaisuuslainsäädäntö on ollut varsin liberaalia. Voisiko sanoa näin, että kun se vaadittu asumisaika on ollut 5 vuotta, kansainvälistä suojelua saavilla eli turvapaikanhakijoilla, joka on todettu turvapaikkaan oikeutetuksi, heillä vain 4 vuotta. Ja sitten on ollut lukuisa joukko erilaisia poikkeuksia, niin kyllä meillä tässä selkeästi kiristämisen varaa on niin asumisajan kuin monen muunkin asian suhteen. Ja niin kuin hallitusohjelmassa todetaan, että mennään tällaiselle yleispohjoismaiselle tasolle, niin kaikissa muissa Pohjoismaissakin ollaan tiukentamassa, kuten Ruotsissa, tai on tiukennettu jo, kuten Tanskassa, jossa asumisaika on 9 vuotta. Ja nyt me nostetaan todella siis 5 vuodesta 8 vuoteen, ja se on se pääsääntö, millä mennään. Ja hallitusohjelma sanoo senkin, että poistetaan kansainvälistä suojelua saavien asumisaikaa koskeva poikkeus. Ja asumisaikaan hyväksyttävien ulkomaanpäivien määrää lasketaan, ja tähän lasketaan vain oleskeluluvalla tapahtunut oleskelu. Aikaisemmin tässäkin on ollut poikkeuksia, että kyllä siinä on monenlaisia juttuja. No sitten jos lähdetään siitä, että
halutaan nuhteettomuusedellytystä tiukentaa. Ja se tarkoittaa siis sitä, että kun siellä lain sisällä on tämmöisiä karenssiaikoja, että jos sä oot tuomittu tällaiseen rangaistukseen, niin sun karenssiaika, että sä voit hakea kansalaisuutta, on joku vaikkapa 4 vuotta tai 5 vuotta. Niin niitä tullaan nyt arvioimaan sitten, että mitkä rikokset on niitä, millä kansalaisuutta ei voi saada koskaan. Tällä hetkellä sinne menee lähinnä maanpetos, terrorismirikokset ja tämän tyyppiset, mutta nyt ehkä täytyy miettiä sitä, että onko kenties jotain muuta ja mitä näille karenssiajoille tehdään, niitä tiukennetaan. No sitten, sitten toinen kysymys on tämä henkilöllisyyden selvittämisasia. Eli jos henkilö on tullut Suomeen hukattuaan paperinsa, nyt siis tämän hetkisen lainsäädännön perusteella, ja hän on saanut oleskeluluvan ilman sitä ikään kuin todistelua, että olen tämä henkilö, niin se voi tulla tänne kansalaisuuslakiin asti. Eli käytännössä omalla ilmoituksella sä voit saada Suomen kansalaisuuden ilman, että meillä on tosiasiallisesti asiakirjanäyttöä siitä, että henkilö on se, joka ilmoittaa olevansa. Ja nyt tämä halutaan tukkia sekä ulkomaalaislain, mutta tällä kansalaisuuslain puolella myöskin. Eli että ajatus on se, että me tiedetään, kuka on se henkilö oikeasti, kuka kansalaisuuden saa. No sitten siellä on esimerkiksi toimeentuloedellytys. Sehän on tällä hetkellä semmoinen, että toimeentuloedellytykseksi riittää se, että sä toimitat maahanmuuttovirastolle selvityksen toimeentulosta, joka voi siis olla Kelan etuuspaperi. Mutta kyllä lähtökohta on se, mikä meillä on itse asiassa nyt hallitusohjelmassa myös pysyvä oleskeluluvan ehtona, että siinä täytyy olla käytännössä palkkatuloja. Ei niin, että sä vaan näytät Kelan paperit. Sehän tietysti kaikki ymmärtää, että joskus voi käydä niin, että sairastuu tai jotain semmoista, että tulee hetkeksi aikaa tilanne, jolloin on turvauduttava etuuksiin, mutta sekin itse asiassa lukee siellä meidän pysyvän oleskeluluvan kohdalla hallitusohjelmassa, että näin voi käydä, että sitä ei niin kuin lasketa. Mutta että tässä on ajatus se, että kun koko kansalaistamisprosessi lähtee siitä, että Suomeen kotoudutaan, ja sitten taas meidän hallitusohjelma lähtee siitä, että Suomeen kotoudutaan työllä. Niin näähän yhdistyy aika kivasti sitten tähän. Ja sitten meillä on siellä tosiaan se kansalaisuuskoe tulossa myöskin, joka on, sehän on valtavirtaa Euroopassa, aika monessa maassa on kansalaisuuskokeet, meillä sitä ei ole, ja nyt se on tarkoitus tuoda. Ja sillä pyritään tietenkin mittaan, ainakin muissa maissa mitataan sitä, että miten hyvin tunnetaan yhteiskunta, yhteiskuntajärjestelmä, maahistoriaa. Ja voisi nyt ajatella, että tässäkin kohtaa kannattaa katsoa niitä asioita, että mikä on se kotoutumisen taso ja sen edellytykset. Plus sitten se, että totta kai sun täytyy tuntea se yhteiskunta, minkä kansalainen sä oot. Että se on sitten tulossa myöskin. Ja tämä on aika iso paketti itse asiassa tänne kansalaisuuslakiin, että tätä ei ole kyllä muokattu sitten vuoden 2003 näin paljon, niin tämä on vaiheistettu nyt 3 vaiheeseen, mutta tarkoitus on, että kaikki nämä tulee hallituskauden puoleen väliin mennessä. Kiitoksia. Tämä kuulostaa sellaiselta, mitä monet katsojat varmaan ja meidän äänestäjät ja muidenkin puolueiden äänestäjät niin varmasti toivovat. Että monilla on sellainen mielikuva Suomen passista, että se on sellainen, kun sitä sinikantista näyttää tuolla jonkun maan rajalla, niin kaikki sanoo, että tervetuloa, että 2 vai 4 viikkoa. Suomalaiset suhtautuvat toisiinsa, jos nyt ei aina kauhean ystävällisesti ja puheliaasti, niin kuitenkin niin kunnioittavasti ja suunnilleen tietäen, mitä siltä toiselta ihmiseltä voi odottaa suusta tulevan tai mitä käsien tekevän. Ja tämä on varmasti se, mitä monet niin haluaa kuulla, että jatkossa tämä tulee menemään niin, että maassa ollaan maan tavalla. Ja jos joku
kutsuu itseään suomalaiseksi, ei se edellytä mitään niin kuin saunasta ja makkarasta tykkäämistä tai harrastamista, mutta se edellyttää tiettyjä tapoja ja tekoja, joita niin kuin, ei itse asiassa edellytämme kaikilta tälläkin hetkellä täällä. Ja kyllä tässä tietysti voi kiittää hyvin viisaita hallituspuolueita, että he ovat myöskin samaa mieltä. Mehän ollaan oltu siis perussuomalaisissa aika pitkään sen kannalla, että näitä muun muassa kansalaisuuden saamista tulisi tiukentaa. Ja siinä mielessä nyt voi olla iloinen, että 4 puoluetta haluaa näitä kaikkia edistää. Kiitoksia, Mari. Kiitos.